Otetaan siihen. Sitten katsotaan, mitä sinun kortissasi lukee. S niin kuin suloinen, A aurinkoinen, R rakastettava, E vikkelä, I iloinen, N nauravainen, O onnellinen ja Z utspekti. Sarvinos, kiitos kun sain tutustua sinuun ja olla opettajasti turvallista matkaa. Sarvinouksesta vielä sen verran, että annetaan hänellekin toiset akordeja vielä, koska hän on tehnyt todella ison harppauksen lukutaidossa. Hän opetteli lukemaan suomessa suomen kielellä ja matematiikkakin alkaa